Arvakkaas mitä tänään tehdään? No aurajuustolohi nyttejä. Smetana. Ja tietenkin aurajuusto. Koko pussi vaan. Tilliä. Lohi ilman tilliähän on vähän niinku... No lohi ilman tilliä. Sitruunan mehua. Pari teelusikkaa. Suola. Ja musta pippuri. Sitten vielä hunajaa. Pari teelusikkaa. Ja se on valmis. Sitten pistetään se jääkaappiin odottele hetkeksi. Ja sitten lohi kuivataan. Ja 4 osa. Yksi vähän pienempi. Suola päälle. Hetkeksi sivuun. Ja ei muuta kuin smetanat päälle. Ja reilusti ja reilusti. Okei, ei sitä ehkä ihan näin paljon tarvii, mutta mä laitan reseptin pikkasen vähemmän tavaraa. Sitten nää kääritään vielä folioon. Nyt. Ja siitä päällä vähän kevätsipulia. Maistusko sulle? Ja ton nahan voi ottaa etukäteen pois jos haluaa, mutta se lähtee kyllä ihan erittäin näppärästi tälläkin. Maistetaan. On hyvä. Niin kuin arvata saattaa. Ei muutako. Ensi video ja aurinkoista kesänjatkoa. Sinne jälleen kerran. Sammara!